Peena! Peena! Mitä? Missä sä oot? No tässä tietysti. No niin, mutta missä tässä? No keittiössä. Mitä? Mitä se aina huutelee? Miksei se tuu tänne puhumaan? Mä oon keittiössä. No älä nyt huuda, hyvä mies. Kyllähän mä sen näen. Niin, mutta kun... No, oliks sulla jotain asiaa? Ai niin, olihan mulla. Arvaa, missä mä olin eilen. Koulussa? Kotona? Ei. Mä olin jossain paljon jännemmässä paikassa. Okei, älä sano. Sä olit huvipuistossa, sirkuksessa, uimahallissa, mummolassa. Ei. No sit... Montako arvausta mulla vielä on? Ei enää yhtään. Nyt mä vaan kerron sulle. Niin, että missä jännessä paikassa sä olit? Just se. Mä olin metsässä. Metsässä? No ei tuo nyt mitään kauhean erikoista ole. Siinähän on metsää heti teen takapihalla. Ja mekin oltiin koulusta retkellä viime viikolla semmosella näkötornilla. Mä näin sieltä semmosen linnun, semmosen millä oli nokka ja siivet, ja se sanoi, että tiu, tip, tip, tip. Tai jotain sinne päin. No, olihan sekin varmaan ihan jännää. Mutta mä näin ihan oikein karhun. Ai niinku oikeesti oikein karhun. Annas kun mä kerron. Mä kävelin siellä metsässä ihan huolettomana, mutta samalla tarkkailen kaikkea ympäristöä mun haukan katseellani. Ja sit sä näit sen, oli varmaan. Hetkinen. Kumpis meistä tätä tarinaa oikein kertoo? Niin, sori, jatka vaan. No, siinä mä siis kävelin, kun yhtäkkiä mä näin se. Se oli iso, ainakin tyyliin 7 metriä korkea hännästä kuonon päähän. Ja sitten se huomas mut. Kauheeta, miten sä uskalsit olla siellä? Tiedäthän sä mut. Mä vaan katoin sitä karhua tiukasti silmiin ja sanoin, että hus. Ja se lähti pois. No, ei varsinaisesti. Siihen se vaan jäi möllöttää, ihan kun mä olisin pelkkää ilmaa. Mitä tapahtui, kerro! No vähän aikaa mä vaan seisoin siinä ja mietin, että pitäisikö mun vaan kävellä pois kylmän rauhallisesti. Vai pitäisikö mun mennä tönäseen sitä karhua, että se lähtisi pois. Mä keräsin kaiken rohkeuteni ja astuin lähemmäs. Askel askeleelta mä saavutin sitä. Ja sitten kun mä olin ihan siinä vieressä, niin sitten mä tajusin, että se olikin itse asiassa vaan iso kivi. Mutta melko pelottavan näköinen silti. Eli sä yrität siis sanoa tällä kaikella, että sä pelästyit kiveen? No ihan vähän vaan. Se oli kumminkin tosi iso se kivi. Tai no, oikeastaan mä pelästyin sitä aika paljon. Kuinka paljon? Tai siis, en mä sitä kiveä pelästynyt, vaan sitä, että jos siellä metsässä onkin ihan oikea karhu, ja sit mä en uskaltanut mennä sinne ollenkaan uudestaan. No on toi kyllä aika pelottavaa. Mutta eikö sä muista sitä juttua Raamatusta? Sitä, että vaikka kulkisin pimeässä laaksossa, niin en pelkää mitään, sillä Herra on minun paimeneni. Kyllä mä sen muista. Mutta kun ei se ollut laakso, vaan se oli metsä. Eikä siellä ollut ollenkaan pimeätä, vaan oli ihan päivä. Hei Saku, eihän se jutun pointti siinä ollut, vaan se oli siinä, että aina voi luottaa Jumalaan, oli päivä tai oli yö, ja sitä paitsi mä oon ihan varma, että siellä metsässä ei ole ainuttakaan karhua. Ihan täysin varma? Mennään vaikka huomenna katsomaan. Oikeesti, toi oli tosi hyvä idea. Todella hyvä idea.